No niin, terve kaikille. Nyt mä näytän teille, kuinka selvitä luonnossa vegaanina, koska me kaikki tietää, että siinä ei ole mitään järkeä, että me käydään ostaa kaupasta kaikki lehet ja salaatit, kun sitä on ympärillä täällä luonnossa kaikkialla. Ja talviaikaan tää on tosi tärkeää, sen takia mä nyt näytän, kuinka selvitä talvella, koska talvella tätä ruohoa on niin paljon vähemmän, me ei saa kuitua yhtä paljon, ja koska vielä pimeätä suurimmaksi osaksi, niin me ei saa valokuituakaan auringosta. No niin, eka asia on tietenkin se, että me etsitään jostakin ruohoa, joten ruohoa nyt löytyi täältä sattumoisin tämmöisiä lehtiä, ja nämä on tosi hyvä mineraalien ja vitamiinien lähe, ja näissä on sitä kuitua, mitä me tarvitaan, että meidän maha sitten tykkää tosi paljon niin. Siinä on hyvä määrä. Seuraavana on sitten tietenkin tämä pääosuus, eli kaarna. Anteeksi, tää on vaan niin hyvän kuulosta. Kaarnaa sen takia kannattaa ottaa, koska siinä on sitä K-vitamiinia. Se on kaarnavitamiinia. Siitä me saadaan kaikki tärkeä osuus meidän kehoon, mitä meidän ravinto vaan tarvitsee. Muistakaa ottaa sitä kaarnaa tosi hyvin. No niin, ja meidän ruoka on melkein valmis, mutta vielä yksi asia. Eli jokin, joka pitää janoon poissa. Eli lumi tässä tapauksessa. Siinä on nyt meidän ateria ja sitten vaan suihin. Niin, ja sitten se makutesti, eli tässä meillä nyt on tää meidän kokonainen ateria. Tosi täyttävää ravitsema, täynnä vitamiineja ja mineraaleja. Eiköhän pistä sitten vaan syömään. Tää kaarna. Että saa